No niin, tervehdys täältä Matin konekanavalta ja tässä jo vähän aamupakkasiakin on ollut ja mutta kyllä aina tässä auringon paisteessa niin kelpaa traktorilla ajella ja tässä ajattelin vähän näyttää traktorin ketteryydestä muutamia juttuja, että miten ketterää tämmönen nykyaikainen traktori voi olla ja tässä Valtra N134 direktillä ajellaan ja pistetäänpäs tuolta nappipohjaa, jolla säädetään ratin kääntymisen herkkyitä, voidaan tuonne maksimissaan 25 kilometriin asti niin ajaa vähän herkemmällä ohjauksella ja se on nyt maksimisäädöllä ja tuosta niin mulla on D-alueet päällä ja sillä mennään tosiaan maksimissaan rajoittaa sen 25 nopeuden ja tuosta kun lähdetään ajelemaan, mulla on tossa törppöjä, niin katsotaan miten nopeasti traktori oikein ja miten ketterästi se pystyy kääntymään, että katsotaanpas tosta noin ja ratti ihan linkkuun niin nähdään tosta noin. Käännytään ja tossa tehdään uudestaan, niin sehän menee jo kahdeksikkoon näin ja jälleen kerran ratti linkkuu ja kone pyörii. Kyllähän tää niinku tosi ketterästi menee ja nätisti menee kyllä, että herkkä on tää ohjaus, että pikkasen kun käännät ratista, niin renkaat menee kyllä runsaasti, että tässä ei tarvii ruveta niinku pyörittelemään sitä rattia ihan niinku miljoonaa kierrosta näin ikkäästi. Mikäs tässä on pyöritellessä? Kone kääntyy kyllä nätisti. Näin. Hyvä. Sellaista. Se oli koneen ketteryydestä ja tietysti mikä tässä on parasta, niin etukormain hommaahan tää sopii vallan mainiosti tällainen, että pystytään tätä ratin kääntymistä, niin kuin kääntymisnopeutta säätämään tarkastikin. Että tää on kyllä, niin kuin huomaatte tosta kun mä käännän, niin rengas kääntyy rivakkaa kyytiä. Näin, ei muuta kuin muihin hommiin.